No niin, hyvää torstaita sitten. Neljäs päivä jo. Neljäs päivä jo. Yes. No, nyt napsautetaan siitä kahvinkeitin päälle. Saadaan raikkaat ja ravitsevat. Sumpit. Saadaan hyvät sumpit siitä sitten. Saadaan niin hyvät sumpit, että mitkä kahvit. Ai. Papurikahvia. Onko sinulla näin hyvää kahvia aamuisin? Tai onko sinulla edes ollut näin hyvää kahvia? Puhdistavan papurikahvia. Erittäin loistavaa kahvia. Ja tämmöstä kohta mä saan. Sumppia tuolta tulee. Jee, sumppia kohta tulee. Niin. Ja nyt mua onnen potkas. Nyt kun mä katoin Lidlin lehden, eilisen keskiviikko Lidlin lehden. Niin mua onnen potkas. Vasta maanantaina on myynnissä. Kattokaa mikä. Tididididi. Säädettävä juotosasema. Tuommoinen juotosasema. Nyt mä saan halvalla. Vain 12 euroa. Maanantaina. Pitää saada katsoa, että miten mä saan ostettua, kun mä oon itse vasta maanantaina iltavuorossa. 4 jälkeen pääsin kotiin, niin että miten mä pääsen ostamaan ton juotosaseman. Pääsee sitten tekemään kaikkea juotoshommia, kun en ole pitkään aikaan tehnyt, niin olisi hieno ostaa kaikkea juttuja ja tehdä tällaisia juotoshommia. Yrittää vähän katsoa, että onko taidot kohdallaan. Pienet juotoshommat, mutta tämmöstä. Se olisi ihan hyvä. Sitten olisi porakonettakin voisi olla hyvä, mutta liian hinta. Kova hinta, 34 euroa. En tiedä merkistä, että onko porakone, minkälainen porakone, onko ihan perseestä vai mistä on kotosi. Mutta ainakin tuo juotosasema voisi olla ehkä hyvä. Semmonen Lidlin löytö, että tällaista. Ja sitten kiitos lahjoituksesta. Avasin jo tänne. Tää oli muoveissa. Niin kiitos lahjoituksesta tällaisesta kuntoiluleffasta. Vatsapiukaksi Pilateksella. Kiitos tästä. Ja kun tässä oli vielä tässä tämä, että ekstrana. Sitten kun tässä oli vielä tämä ekstra. Opi käyttämään kuminauhaa. Niin se oli se juttu, minkä takia tää on erittäin helmi. Opi käyttämään kuminauhaa. Niin. Kun joku, että mun pitäisi tehdä kuminauhalla jotain jumppavideoita. Opi käyttämään kuminauhaa. Mä katon sen jossain vaiheessa ton ekstran tosta, että opi käyttämään kuminauhaa. Ja mulla on tässä kuminauha. Niin ajattelin päräyttää sitten, kun mä oon oppinut käyttämään kuminauhaa, niin vähän kuminauhaa jumppavideoita. Ja saadaan sillä sitten niin kuin vatsa piukeeksi kuminauhalla, jos mä jumppaan kuminauhalla, teen sitten kuminauhajuttuja. Et kun pitäisi niilläkin tehdä. Ja sitten sitten mulla on tässä, pitäisi näitäkin käyttää, ettei nää pölyty. Mä ostin kauan aikaa sitten tällaiset 2x5 kilon tällaiset käsipainot, niin pitäisi näilläkin jotain jumppailla sitten tässä himassa. 5 kilon käsipainoillakin sitten pitäisi välillä vähän jotain jumppailla tällaisilla kunnon 5 kilon. Tällaisilla pitäisi näilläkin vähän jotain käsijumppaa tehdä näilläkin 5 kilon painoilla sitten tehdä jotain.
5 kilon käsipainoilla pitäis kans jotain. Perkele menen. No voi vittu, nyt tää rupes heti vittuilee. Saatana. Jos ne mahtuu 2 käsipainoa, niin heti kun se yrittää laittaa, niin toinen heti aletaa vittuilee. Niin tollasilla pitäis jotain jumpata, tommosillakin. Ja tällaista. Joo, mitäs muuta? Ei tässä sen kummempaa heti tähän torstain aamupalajäykseen. Oikein hyvää torstata kaikille ja näin se vaan meikäläistäkin oikein hyvin kolahtelee, että nyt oli tommonen löytö tuli, että juotosasemakin, kun en tiedä yhtä, että mistä niitä voi ostaa, noita tommosia juotosasemia, niin nyt sais Lidlistä halvalla sitten. Ja just ois sen verran massiakin, että sais ostettua semmosen juotoshomman, niin pääsis koittaa noita juotoshommiakin. Joo. Mitäs muuta? Ei oikeestaan sen kummempaa tässä, että nyt sitä kahvia naamariin ja tästä se lähtee ja sitten, että sitten täällä on 4. päivä, se on Ronja ja Armille oikein hyvät nimipäivän onnittelut, mitä kalenterissa lukee, niin katsoin ne ja nyt mä otan kahvia tästä ja lähden niin kuin katselemaan tätä torstai-päivää, miltä se näyttää. Ja tänään olisi pussikortin latauspäivä. Siihenkin menee 68 €. Massia pussikortin lataukseen. Mut sit voi kuukauden taas ajaa sillä sitten. Sit sillä pääsee taas kuukauden eteenpäin. Kun se ladataan nyt, niin mä pääsen kuukauden eteenpäin. Vaikka mulla pussikortti vanhenee 6. päivä. Se on lauantai. Sillä sais vielä lauantaihin asti ajella sillä pussikortilla tuolla vielä. Että se pitäisi sitten käydä lauantaina lataamassa tai sitten perjantaina viimeistään. Mutta ajellaan se vielä tänään ja kun tänään päästään hyvissä ajoin kotiin päin, niin voidaan käydä sitten se siinä hyvissä ajoin sitten lataamassa. Päästään kotiin sitten tänne tiskaamaan. Täällä on hirveet tiskit ottaa. Ai, kun ei oo tiskikonetta, niin joutuu tiskaamaan taas viikon. Kattokaa nyt, mä en ymmärrä tätä juttua, että näin saatanasti aina tulee tiskiä. Sitä kertyy näin saatanasti. Ei tästä voi, tää on tämmöstä, että mä en oo sellainen, että saman tien kun mä oon syönyt, niin mä tiskaan saman tien. Mullahan kuluisi tällainen litran tiskiaine alta yksikön, jos mä tiskaan jatkuvasti. Joka päivä kun mä syön jotain, niin mä tiskaan, niin toi vois mennä saakutin. Mä veikkaan, että viikossakin kuluisi tollanen litran tiskiaine menis viikossa. Mulla menis 2, joka viikko mulla menis litran tiskiaine, että jos mä joka päivä kunnolla tiskaan, niin vois mennä tollanen tiskiaine. Sanotaan, että 2 viikossa menis tollanen litran tiskiaine menis, että oikeestaan mulla niin melkein sanotaan, että yli monta kuukautta kestää tollanen tiskiaine, niin tällaista. Ei tässä sen kummempaa. Tästä se lähtee. Oikein hyvää torstata kaikille ja meitsi ottaa kahvia ja lähtee tosta internetin syövereihin, mitä sinne kuuluu. Ei kun nettiin mars. Näihin kuviin ja tunnelmiin tähän on kyllä erittäin loistavaa kahvia. 5/5.